Millainen on uusin luksusvarustamo Explora Journeys ja mitä nämä risteilyt maksaa? Exploran risteilyt on superjahdin ja luksusresortin yhdistelmä. Kaikki matkustajat majoittuvat hyvin varustelluissa sviiteissä, joissa on tilava parveke ja siellä mukava aurinkopeti. Sviitissä on kaikki mukavuudet ja hintaan sisältyvä päivittäin täytettävä minibaari. Explora on kaikkein rennoin luksusristeilyvarustamo. Pukukoodeja ei ole, mutta yleensä matkustajat vetää illalla vähän parempaa päälle. Laivat on uusia ja upeita, ne ovat luksuskategorian suurimpia, mutta matkustajia kyytiin otetaan maksimissaankin vain noin 900 ja henkilökuntaa on lähes yhtä paljon. Ruoka Exploralla ei ole pelkästään täydellistä, vaan se on taivaallista. Luonnollisesti myös juomat sisältyy hintaan ja valinnanvaraa riittää runsaasti. Ulkona syöminen on lämpimillä alueilla risteillessä mukavaa ja se onnistuu Exploralla niin buffan takaterassilla kuin aasialaisravintolassakin. Aamupalaa ja eri ravintoloiden annoksia pystyy myös tilaamaan omaan sviittiin, jolloin saa ruokailla täysin omassa rauhassa tilavalla parvekkeella. Laivalla ollessa saa erinomaisen ruoan lisäksi nauttia useista uima- ja porealtaista, kuntosalista ja liikuntatunneista. Kylpylästä ja iltaisin voi nauttia livemusiikista tai vaikka katsoa leffaa uima-altaalla. Explora toivottaa myös lapset tervetulleeksi risteilyille ja heille on oma klubi. Entäs sitten se hinta? Explora Journeysin risteilyt ovat suunniteltu tarjoamaan huippuluokan mukavuutta ja palvelua ilman piilokuluja. Maksat yhden hinnan ja saat kaiken. Laivalla ei kulu rahaa, ellei shoppaile tai käy esimerkiksi kasvohoidossa. Edullisimmillaan risteilet Exploran kyydissä reilulla 2 000 eurolla ja viikon risteilyt on alkaen reilut 3 000 euroa. Me ollaan risteilty Exploran kyydissä niin Karibialla kuin Välimerelläkin. Kysy meiltä lisätietoja ja tarjous risteilystä.